Siis miten tää on voinut mennä tähän? Tuottajana sun olisi pitänyt pitää näistä aikatauluista kiinni, niin että tämmöiseen tilanteeseen ei jouduta. No, esituntovaihe on jäänyt siihen, että me otettiin käsikirjoitusta, jonka pohjalta oli tarkoitus tehdä casting ja breakdown. Mut oli kiinnitetty tähän vaan alustavana tuottajana. En mä tiennyt, että mun pitää vahtia käsikirjoittamista, kun mä olin jo tuottamassa sitä kauppakeskuksen mainoselokuvaa. Se kauppakeskuksen mainoselokuvan tuotanto piti keskeyttää sun takia. Siis mä en mitenkään näe, että tää produktio tulisi toteutumaan. Näitä kurssejahan järjestetään sen takia, että te saisitte tehdä näitä teidän omia produktioita, ei meidän takia. Sitä paitsi tämä teidän nykyinen työmäärä ei ole missään nimessä riittävä siihen, että te saisitte hyväksyttävän suorituksen tästä kurssista. Se tarkoittaa sitä, että tässä opintovuodessa te ette pääse etenemään, joka tarkoittaa sitä, että te saatatte menettää teidän opintotuet ja sitä paitsi... Me tehdään käsikirjoitus maanantaiksi. Jos saadaan huomisilaksi valmiiksi käsikirjoitus, me voidaan sunnuntaina tehdä suunnitelmat castingin ja kuvauspaikkojen järjestämiseen. Monta lokoita meillä olikaan? Mä voin kyllä käsikirjoittaa. Tai siis yleensä mä kirjoitankin yksin. Mä en luota sun yhtään. Mun on pakko päästä läpi tästä kurssista. Mä en aio mokata enää. Autetaan huomenna 9:00. Mä en oo ennen käynytkään täällä. Häh? Mä en oo ennen käynyt täällä. Mä muuten kirjoitin viime yönä sen käsiksi. Okei. No voinko mä lukea sen? Thank you.
Miten pitkä tää sun käsi on? Kolme sivua. Minne sä meet? Miten me nyt tästä edetään? Mitä sä haluat tehdä? No tosta lopusta ainakin voisi keskustella. Tää päähenkilö ei toimi elokuvaikana ollenkaan. Missä kukaan symppaa sen puolesta, kun se on saamaton luuseri? Sehän kirjoittaa tätä käsistä koko leffaa. Ja... ei se saa sitä valmiiksi. Mä ajattelin sen sillä tavalla, että tää päähenkilö tulee sympaattiseksi sen tarinan kautta. Ja sen, mitä sille tapahtuu. Siis sehän kuitenkin jätetään siinä lopussa. Se koko elokuva vaan ennakoi eroa. Päähenkilö ei tee mitään sen parisuhteen pelastamisen eteen, kun taas se nainen tekee kaikkensa. Ei se tuu katsojalle yllätyksenä tai tuo mitään ratkaisua loppuun. Tää päähenkilö ei vaan oo kiinnostava hahmo. Mutta, jos seuraa sitä päähenkilöä sen jälkeen, kun elokuva on loppunut, niin se tipa on mielenkiintoisempi tarina. Päähenkilö on just eronnut. Se kirjoittaa käsikirjoitus sen ex-tyttöystävästä, joka ajaa ihan vitun rappiolla. Nyt kun me ei enää nähdä, millä runkkusolissa on seurustella aikaa, vaan miten paljon se oikeasti katuu tekojaan. Sä heti paljon samastuttavampi hahmo. No siis onhan se parempi. Mut pitäisikö sitten siitä sen käsikirjoituskaveri Mikasta tehdä jotenkin isompi hahmo? Kun siis sehän ei oo hirveen kiinnostava. Mä keksin. Tehdään niin välinen romanssi. Ja parasta on se, että kun tehdään homoista kertova elokuva, niin se tulee herättää niin paljon keskustelua festareilla. Tää on ihan vittu dynamiittia, hei. Minkälainen taustatarina tällä Mikalla sitten oikein on? Mulla on ihan täydellinen taustatarina. Mika on ollut aiemmassa elokuvaprojektissa tuotteena. Mika on ihastunut tämän projektin ohjaajan Hennaan. Niillä on yhden juttu, mutta sitten aamuyöllä Henna häätää Mikan pois sen sängystä aktin jälkeen. Seuraavana aamuna kuvauspaikalla Henna on tosi nihkeä Mikaa kohtaan. Yleisesti välttelee kaikkea tekemistä Mikan kanssa. Henna on muka kiireen jutellessaan kuvaajalle. Ja sitten Mika kuulee sivusta, kun Henna kertoo kuvaajalle jokin vitun kamera-assarille Mikan sänkysuoriutumisesta. Sitten Mikan päässä vaan napsahtaa. Siskee sitä saksilla nivusiin. Ei sulla vessa. Emme voi käyttää tuota sun taustatarinaa Mikalla. Onko sun pakko polttaa koko ajan? Voimaa tätä tietenkin yksinkin kirjoittaa. No sehän on toiminut vitun hyvin. Tämä olisi aivan loistava taustatarina naiselle, mutta ei tämä oikein toimi Mikalla. Voit sä oikeesti polttaa ulkona? Mut hei. Hei. Mitäs me vaan tehdään siitä nainen? Mut siitä katoaa kaikki se homotarina, kaikki se mystisyys. Mutta kun meillä on jotakin tässä. Jotakin aitoa. Jotakin oikeeta. Vitut homoista. Niistä on muutenkin tehty jo liikaa leffoja. Ei tässä tarinassa tarpeeksi syvyyttä, jos romanttisen kone. Unohda kaikki genret, kaikki ilmaisutyylit. Mietit tätä leffaa enemminkin henkilökohtaisena kostona kaikille. Miten tämä tarina päättyy?
No niin, saa sen käsikirjoituksen tehtyä ja... Niinpä. Täällä on joku traaginen loppu. Kyllähän tää voi hyvinkin päättyä. Miten muka? Ne saa toisensa. Sitten tajuaa, että ne ei koskaan tule saamaan sitä täydellistä tarinaa, koska ne on niin vitun saamattomia. Mitä jos se tyttö on sen päähenkilön esteenä saada valmiiksi täydellinen käsikirjoitus? Mitä jos niille tulee pieni riita, josta sitten kehkeytyykin iso riita? Missä se riita syntyy? Se päähenkilö haluaa tietää, mitä sen tytön edellisessä suhteessa kävi. Mitä ei tapahtunut? Mutta jotakin tapahtui. Se tyttö myrkytti koko kuvausporukan cateringiin. Kuvaukset meni vituiksi ja tilastoja peruttiin. Kaikki vaan sen takia, kun se tyttö ei kestänyt sitä faktaa. Se oli pelkkä tylsä yhden illan pano. Kukaan ei tule koskaan rakastaa sua. Joo. No, ehkä se menee vähän tekotaiteelliseen suuntaan lopussa, mutta periaatteessa ihan eheä ja toimiva kokonaisuus. Että tästä voit varmaan järjestää sitten tuotantokokouksen mahdollisimman pian. Mitä mieltä sä olit siitä lopusta? Siitä lopusta? No, se oli ihan hyvä.